Lumi oli peittänyt kaiken. Ei pelkästään tiet, ne oli kadonneet jo 3 päivää sitten, vaan koko maailman. Merkit rajat se ohut viiva maan ja taivaan välillä. Kollaan lohkolla, joulukuussa 1990. Suomi oli muuttunut valkoiseksi tyhjyydeksi. Paikaksi, johon neuvostopataljoonat tulivat kuolemaan. Luutnantti Eero Virtanen painoi kasvonsa jäätynyttä mäntyä vasten. Hengitys kiteytyi saman tien ilmaan, pakkasta oli 40 astetta. Kiikarin läpi hän näki heidät tulevan. Puna-armeijan sotilaskolonna, 3000 miestä, raahautui metsän läpi kuin muurahaiset tyhjällä paperilla. He liikkuivat hitaasti, aivan liian hitaasti. Kesätakit painoivat, ja he luottivat siihen, että määrä ratkaisisi. Metsä ajattelisi toisin. Virtasen takana odotti 97 suomalaista sotilasta. Siinä oli koko komppania, mitä siitä oli jäljellä. 97 miestä yhtä neuvostorykmenttiä vastaan. Ne luulee vieläkin, että tää on sotaa. Korpraali Mikkola kuiskasi hänen vieressään. Ne ei oo tajunnut vielä. Tää ei oo sota. Tää on talvi. Jossain pohjoisempana, ehkä 5 kilometrin päässä loputtoman metsän takana, Simo Häyhä metsästi. Kaikki tunsivat nimen jo. Valkoinen kuolema, vaikka mies itse ei siitä puhunut koskaan. 219 varmistettua, sanottiin. Ehkä enemmänkin. Kukaan ei laskenut niitä, jotka lumi oli vienyt. Virtanen oli nähnyt hänet kerran, pikaisesti, kenttäesikunnassa. Pieni mies. Tavallinen, hiljainen. Sellainen, joka pystyi katoamaan itse hiljaisuuteen. Kun joku oli kysynyt, miten hän oli tappanut niin monta, Häyhä oli vain sanonut, mä tähtään. Mutta Virtanen tiesi, että totuus oli syvemmällä. Häyhä oli muuttunut täällä joksikin muuksi. Metsän tekemäksi. Aaveeksi, joka pukeutui valkoiseen. Ilmestyi tyhjästä. Otti hengen kylmemmällä. Tarkkuudella kuin ilma. Itse ja katosi lumeen ennen kuin ruumis ehti kaatua. Neuvostoliitto oli lähettänyt kokonaisia ryhmiä hänen peräänsä. Moskovan vastatarkka-ampujia parhaitaan. Tykistöä oli moukaroitu epäiltyihin asemiin. 4 kilometriä kerrallaan kraattereiksi. Sillä ei ollut väliä. Valkoinen kuolema tappoi heidät kaikki. Luutnantti ja Mikkola kuiskasi. Ne leviää, ottaa ampuma-asemia. Virtanen katsoi uudestaan kiikariin. Kolonna oli pysähtynyt. Neuvosto-upseerit huusivat käskyjä, äänet kantoivat pakkasilmassa. Sotilaat hajantuivat puihin, valmistautuivat hyökkäykseen, jonka oli luvattu olevan helppo. Haravoi metsä. Tapa ne harvat suomalaiset. Työnnyt merelle asti. Tajuuks ne? Sotamies Laaksonen kysyi takaa. 19-vuotias kasvot kalpeat kylmästä ja pelosta. Tajuuks ne, että meitä on vaan 100? Tajuaa, Virtanen sanoi hiljaa. Ne ei vaan usko, että sillä on väliä. Pommitus alkoi aamun koitteessa, tai siinä, mitä siitä saattoi kutsua koitteeksi loputtomassa kaamoksessa. Granaatit ulvoivat yli, räjähtivät puissa, sinkosivat lunta ja tikkuja ilmaan. Metsä tärisi. Ne linnut, jotka eivät olleet jo lentäneet etelään, pakenivat paniikissa, siivet hakaten ilmaa, joka olisi voinut jäädyttää ne kesken lennon. Virtanen ja miehet kyyristyivät asemiinsa. Matalia poteroita, kuusenoksia päällä, melkein näkymättömiä lumen alla. Suomen puolustuslinja ei ollut linja, se oli verkko. Ansa. 3 kilometrin alueelle hajautettuja asemia, yhdistetty toisiinsa vain suksijäljillä, jotka vain he tunsivat. Pidä, Virtanen käski, vaikka tiesi, ettei tarvinnut. Miehet tiesivät. Anna niiden tulla lähelle. Anna niiden luulla voittavansa. Sitten Tapane. Pommitus loppui. Hiljaisuudessa hän kuuli heidät. Saappaiden narskunta lumessa. Käskyjä venäjäksi. Kiväärien lukkojen metallinen naksahdus. 3000 miestä eteni metsän läpi kuin aalto. Ensimmäinen neuvostosotilas ilmestyi 30 metrin päähän. Nuori, ehkä parikymppinen, kivääri alhaalla. Silmät haravoivat tyhjiä puita. Hän näytti kauhistuneelta. Hänen perässään tuli lisää. Kymmeniä, satoja. Ruskeita takkeja ja pelokkaita. Kasvoja pakotettuina eteenpäin, koska komissaarit eivät antaneet vaihtoehtoa. Jossain pohjoisessa yksi laukaus halkoi metsän. Sitten toinen. Simo Häyhä oli aloittanut päivän työnsä. Nyt, Virtanen kuiskasi. Metsä räjähti. 97 suomalaista kivääriä avasi tulen yhtä aikaa. Se kuulosti siltä kuin maa itse olisi huutanut. Neuvostojen hyökkäys vain pysähtyi. Miehiä kaatui ryppäinä, veri höyrysi lumessa. Toiset syöksyivät suojaan, jota ei ollut, painautuivat puihin, jotka eivät suojanneet tulelta 3 suunnasta. Virtanen ampui, latasi, ampui uudestaan. Mosin Nagant potkaisi tuttua potkua olkapäähän. Hän ei enää tähdännyt yksittäisiin miehiin. Tällä etäisyydellä väkijoukossa ei voinut edes ohi ampua. Puna-armeijan upseeri nousi pystyyn, huusi, heilutti pistoolia. Mikkolan laukaus. Upseeri kaatui kuin nukke, jolta oli katkaistu narut. Ne pakenee. Laaksonen huusi. Ei, Virtanen sanoi.
Ne kokoaa uudestaan. Puoleen päivän mennessä taas vain tekninen termi. Pimeässä neuvostot olivat oppineet ensimmäisen läksynsä. Suorat massahyökkäykset olivat itsemurhaa. 200 kaatunutta lumeen, eikä senttiäkään edetty. Nyt ne yrittivät fiksummin. Pienempiin osastoihin, metsää hyväksi käyttäen, koukkaamaan. Normaalia vihollista vastaan se olisi voinut toimia. Mutta tämä ei ollut normaali vihollinen. Eikä tämä ollut normaali metsä. Suomalaiset olivat eläneet täällä sukupolvien ajan. Jokainen puu, jokainen jäätynyt puro, jokainen harju ja notko, he tunsivat ne kuin omat kätensä. Metsä ei ollut maastoa. Se oli koti. Ja koti suojeli heitä. Virtasen ryhmä jätti ensimmäisen asemansa ja suksi länteen reittiä pitkin, jota ei näkynyt tuoreen lumen alta. He liikkuivat kuin aaveet, valkoisina ja äänettöminä, jättämättä jälkiä, jotka seuraava lumisade ei pyyhkisi pois. Neuvostoryhmät kompuroivat tyhjiin poteroihin, hämmentyneinä ja paljaina. Suomalaiset tarkkaampujat, piilossa paikoissa, jotka vihollinen oli ohittanut jo 3 huomaamatta, tappoivat heidät järjestelmällisesti. Pohjoisessa Häyhä jatkoi työtään. Hän oli vaihtanut paikkaa jo 4 kertaa, eikä ampunut yli 5 laukausta samasta kohdasta. Neuvostot tiesivät suunnilleen, missä hän oli. Ruumiita kertyi tietyille alueille kuin leivänmuruja, mutta suunnilleen tarkoitti 1000 neliömetriä metsää, jossa kuolema saattoi tulla mistä tahansa. He lähettivät 40 miestä etsimään häntä. 23 kuoli yrittäessä. Häyhä tappoi heidät 200 ja 400 metrin väleiltä, rautatähtäimillä. Ei kiikaria, joka huurtuisi. Hänen M230-kiväärinsä oli täydellisesti kohdistettu. Hän oli kietonut itsensä valkoiseen, kasvot, kädet, kivääri, kunnes oli erottamaton lumikinoksesta. Jäljelle jääneet pakenivat. Ei vetäytyneet pakenivat. Juoksivat paniikissa, heittivät aseensa, itkivät kylmästä ja pelosta ja varmuudesta, että näkymätön demoni metsästi heitä. Osa juoksi kunnes jäätyi. Onnekkaimmat jäivät suomalaisille partioille, jotka antoivat heille kuumaa keittoa, sitoivat paleltumat ja lähettivät sotavankileireille, joissa he selvisivät talvesta. 3. päivä mursirykmentin. Yli 1000 miestä oli poissa. Kaatuneina, haavoittuneina tai kadonneina lumeen. Ei metriäkään valloitettua maata. Huoltolinjat olivat jäätyneet, kirjaimellisesti. Kuorma-autot seisoivat paikallaan, moottorit jumissa, polttoaine hyytelönä. Samaan aikaan suomalaiset hiihtivät kaauksessa pieninä, tappavina ryhminä. 5 miehen osastoja, jotka ilmestyivät tyhjästä, iskivät konekivääreillä ja granaateilla ja katosivat ennen kuin apu ehti paikalle. Neuvostot kutsuivat sitä mottitaktiikaksi, suomalaiset kutsuivat sitä metsästykseksi. Virtasen ryhmä pysäytti huoltokolonnan hämärässä. 7 autoa, 40 vartijaa, ammuksia ja ruokaa, joita puna-armeija tarvitsi kipeästi. Suomalaiset iskivät molemmilta puolilta yhtä aikaa. Taistelu kesti 3 minuuttia. Sen jälkeen heillä oli 7 autoa täynnä tarvikkeita, ja he olivat jo matkalla seuraavaan väijytykseen. Vartijat makasivat lumessa, veri jäätymässä, miettien miten niin pieni armeija saattoi olla niin tappava. Häyhä oli tehnyt jotain poikkeuksellista jopa omalla mittapuullaan. Hän oli sitonut kokonaisen pataljoonan 600 miestä yksin. Hän oli asettunut harjanteelle ainoan tien varrelle. Aina kun upseeri nousi esiin, Häyhä tappoi hänet. Aina kun miehet yrittivät liikkua, Häyhä tappoi heidät. Ei nopeasti. Ei joukkomurhaa. 1 kuolema muutaman minuutin välein. Viesti, liike tarkoitti kuolemaa. Neuvostokomentaja kutsui lopulta lentokoneet. Hävittyjä pommituksia. Rinne moukaroitiin kraattereiksi. Häyhä oli tietenkin jo 300 metriä idempänä, katsomassa rautatähtäimien läpi, kun pataljoona, luullen hänet kuolleeksi, yritti edetä. Hän tappoi vielä 11 ennen kuin he pakenivat sekasorrossa. 4. aamun koittaessa se, mitä rykmentistä oli jäljellä alle 1500 miestä, sai käskyn vetäytyä. Hyökkäys oli epäonnistunut. Suomalaislinja ei ollut liikkunut. 97 suomalaista ja 1 aavetarkka ampuja olivat pysäyttäneet 3000 miestä. Virtanen katsoi heidän lähtöään puiden välistä. Haavoittuneita kannettiin. Kaikki vilkuilivat taakseen kuin metsä voisi tarttua kiinni. He olivat oppineet, mitä lumi tekee. Mitä Suomi tekee? Ajetaanko perään? Mikkola kysyi. Virtanen pudisti päätään. Annetaan mennä. Antaa niiden kertoa muille. Sillä se oli oikea ase. Ei kiväärit, ei taktiikat, ei edes Häyhän kylmä rohkeus. Vaan pelko. Tieto siitä, että tämä pieni maa, jonka piti kaatua viikoissa, taisteli raivolla, jota ei voinut ymmärtää numeroilla. Virtanen tiesi, että lisää miehiä tulisi. 10 000, 100 000. Lopulta matematiikka voittaisi. Mutta hinnan he voisivat päättää,
Jossain metsässä Simo Häyhä liikkui jo seuraavaan asemaan. Hän oli tappanut 34 miestä 4 päivässä. Yhteensä 253. Hän jatkaisi, kunnes sota loppuisi tai luoti löytäisi hänet. Virtanen ja hänen 97 miestään pakkasivat varusteensa, peittivät jälkensä ja hiihtivät pohjoiseen seuraavaan asemaan. Takana lumi peitti ruumiit, veren, kaiken todisteen siitä, että 3000 miestä oli yrittänyt ja epäonnistunut. Talvi muisti silti. Talvi muisti aina. Ja kun kevät joskus tulisi, kerrottaisin tarinoita. 100 miehen tarinoita tuhansia vastaan. Valkoisen kuoleman tarinoita. Tarinoita siitä, miten Suomi oli yhden hirvittävän talven ajan aave, jota ei voinut tappaa. Ja tarina päättyisi näin. Ne tulivat tuhansilla. Meitä oli 100. Ja me voitimme.